No niin, ja tervetuloa Lusiuksen pariin takaisin. No niin. Nyt mä kokeilen tätä ihan kontrollerilla, koska... Siis näppäimet on vähän... No, jäykät mulle. Niin sanotaan nyt vaikka näin, että mä haluan kokeilla vähän sitä, että miten... Ohjaimella me nyt pelataan, ja valitettavasti nyt tämä ohjaimella millä mä pelaan on Xboxin ohjain, niin... Hups. Tää ei oo ehkä ihan vielä sopivan oloista mulle, mutta Ari olevaa aika... Mä harjoittelen aika motoriikkaa tänään. Joo, minä ymmärrän kyllä, että liikun, mutta mihin suuntaan liikun, niin... Mä tuun ihan just takaisin, kun mä pääsen vaan liikkeelle tän kanssa. No niin, ja nyt mä pääsin takaisin tähän tilanteeseen, eli nyt meillä on 3 uhria yhteensä ollut ja eiköhän lähdetä sitten 4:ttä uhria etsimään, että... Mutta nyt, mitä mä nyt luin tästä netistä, niin nyt mulla pitäisi olla mahdollisuus tutkia koko taloa, että mulla ei ole enää rajoitettu pääsy mihinkään paikkaan, että... Nyt voidaan vähän tutkiskella taloa ja ehkä oppiakin jotain tästä talosta. Ei mitään hajua, minne mun pitäisi edes mennä. Ja edelleenkin nämä kontrollerit tuntuu ihan vähän jäykältä, että... En oikein tiedä. Miten mun kannattaisi pelata tätä sitten? Shatana. Joo. Nyt ollaan murhattu. Muutama kiva tyyppi. Se yksi tyyppi, joka oli täällä, se Jean, olisiko sen nimi ollut. Sitten jääkaappiin murhattiin yksi tyyppi. Tai tohon pakastekaappiin. Mutta mitä mä kanssa nyt katoin, olikin mitä mä nyt olin kattonut. Niin. Että mä voin hankkia pisteitä siitä, että mä oon ollut kiltti poika. Ja ihan vaan sillä, että mä kerään vielä vaikka roskat tai pesen hampaat. No siitä mä pesin hampaat kyllä viime jaksossa. Ja olin siivonnut huoneenkin, mutta niin, siinä nyt meillä on roskapussi. Lähdetäänpäs viemään. Kukaan ei pyytänyt meitä viemään sitä, mutta lähdetään viemään sitä. Toisaalta ihan kiva, jos joku tulee kysymään jossain vaiheessa, että voisitko sä viedä. No nyt hei, siellähän mä jää äiti. Want that bicycle for Christmas, you need to start doing chores around the house. Take the garbage out, for instance. Okei. Okay. No mä justiin oon viemässä tätä roskasäkkiä ulos, että... Kiitos tiedestä, äiti. Ja kiva tietää, että ihmisiä pelaa. Mut joo, missä se on roskakatos? Olisiko se... Tää näyttää sellaiselta vajalta, että vois olla. Missä se on? Missä meillä mukaan roskikset on? Minä en nyt ymmärrä. Eikä nyt talon läheisyydessä voi olla. Sieltä, hei isä, toin lahjan. Vien roskia. Joo. Ja jätinkin ne tähän. Joo. Eiköhän ne pidä vielä ulos. Mutta käydään täällä. Näytetään isille, että meillä on roskia. Jos... Ollaanko me nähty ei sisään vielä? Vai onko se taas semmonen isä, että vaan tekee töitä eikä koskaan oo poikansa läheisyydessä? Voisi olla ihan mahdollistakin. Baari! Siistii! Viinaa! Oi voi. Kai se nyt on oltava jossain tässä läheisyydessä, ei se muuten voi olla. Ei vajaan sisällä sentään. Siellä! Mutta mitä mä... Okei. Sinne pääsen. Nonni. Ja ilmeisesti... Joo, nyt on auki. Mutta miten minä laitan tämän sinne? Kuinka minä laitan tämän sinne? Voisi...
Eiköhän sen pitänyt olla telekineksissä kentiltä sillin avulla kuitenkin. Kontrollerilla tää on vähän vaikeampaa. Kokeillaanpas uudestaan. Missä se on? Siellä. Miksi et sä lähde ylös? Minä vaadin, sinun on lennettävä. Miksi mä voin heittää tätä tonne? Minkä takia mun pitää käyttää telekinesistä? No kai, missä se nyt on siinä? Joo, lähekö siitä lentoon? Tyhmä roskapussi. Onks tää just sitä, kun mä en osaa käyttää tätä mun voimaa tarpeeksi hyvin? Ei, mä en halua karttaa. Mitä helvettiä? No niin, lähetkö sinä siitä nyt ilmaan? Oh! Nyt se lähti. Mut minne se meni? Minne se meni? Ai se on siinä. Niin. Mitä äsken tapahtui? Minne se roskapussi nyt hävisi? Se ei ainakaan roskikseen mennyt. Mulla olisi tullut kuittaa siitä, jos se olisi mennyt. Hei, eikö mä sen vaan nyt aidan yli? Voi perkele. Ei, se ei oo täällä enää. Minne se meni? Ei se oo roskiksessa. Voi paska, minne se meni? Eikä se nyt oikeesti... Pukasko tää? Ei juman kautta. Voi vittu nyt. Yksinkertainen tehtävä, Lucius. Vie roskat. Et silti osaa. Liian vaikea ja... en mä tiedä, onks tää liian yksinkertainen tehtävä tälle pojalle tai mulle oikeestaan. Vittu, mä oon idiootti. No... Eikö se oikeesti... Jos se olisi mennyt pelialueen ulkopuolelle, se olisi pitänyt tulla sitten takaisin tähän näin. Tavalla tai toisella, että... Niin, että mun ei tarvitsisi aloittaa koko missio uudestaan. Ei, se on kansi. Roskiksen kansi. No voi paska. No katsotaan, onko sinne keittiö tullut toista. Hei, kuka sä oot? Hello there, little fellow. I have a job for you. I need some gasoline for my lawnmower. Can you get me some? Sure thing, boss. Eiku, mähän oon se boss. Sure thing, Johnny. Mikä sä ootkaan? Mä en muista enää sun nimeäkään. Miten mä pääsin? Ei. Mitä mä tein taskulampulla? Okei, milläkään... Mitenköhän mä pääsin nyt sinne autotalliin? Okei, selvä. Eiköhän sitten se oo tota kautta. Ainakin niin. Logic is strong with me tonight. Hello, siin. Darling. Couldn't sleep at all last night. Had this kiva tietää. I was burning alive. There's nothing I could do about it. Hey there, little dude. That's Hitler. Awful, man. It sounds like you're stressed. You know what relaxes me when I'm nervous? Jazz. Mitä hienoa keskustelua. Janko oli sit stressaantunut. Well, you just haven't heard the right stuff. I had a tape of my band you should really listen to. It's very cool. I'm sure you like it. No niin, siinä mulla on bensaa. Nyt poistun. Tätä kautta pois. Joo. Nyt mä olen kiltti poika ja tuon puutarhurille bensaa. Thank you, Lucius. You are very helpful. Mulla on lahja. Tämä on hyvä. Miksi mä en pääse nyt portaita ylös?
Lucius ei edes osaa mennä portaita ylös näköjään. Ja mulla on hammas harekädessäkin. Vielä kaiken lisäksi. Enkä pääse ovesta takaa sisään. Mutta mä haluaisin tietää, että onko se... Ei. Joo, okei. Okay. Mä haluaisin hyvä tietää, että onko roskiksessa... Ei, sinne ei ole tullut uutta pussia. Mitä helvettiä? Ai, että vain kerran mission aikana saa yrittää tuota roskien viemistä. Jaa. Ihan idioottipeli, sanon minä. Ei vaan, mä en vaan osaa pelata tätä. This is not my room. Eikä tämäkään. Missä olen? Hetkinen. Jos mä tulin täältä, niin sitten mun huone pitäisi olla tämän käytävän päässä. Joo. Mä en osaa kulkea enää. Siellä. Jaha, mulla on ihan nuolikin oikein hupasta, että täällä on jotain uutta. With a switch, my heart can glow, removes the darkness from head to toe. Tekeekö tää jotain muuta? Ei. Tää varmaan on sitten semmoi vihje. Joo, vihje miten missio hoidetaan. Ja mä ollaan aina vaan joka taskulamppu tai hammasharja kädessä. Ehkä mä nytten kuitenkin voisin jatkaa missiota, ettei tarvitsi sitten hirveän kauan odotella. Hehehehe. Alas vaan. No ainakin te olette nähneet lentävän roskapussi. Ja kuinka buginen tää peli muuten on? Ei, tästä, vaan tästä. Ai, mun pitää mennä... Siis tohon huoneeseen. Okei. Okay. Hello, Lucius. You know you shouldn't be here. Entäs sitten? Well, now that you're here, you can carry those boxes to the freezer. They're not too heavy. Okei, no voimme sen tehdä. Siis nää boksit vai mitkä boksit? Oota, mä eka luen mun päiväkirjaani. He's working with the raw meat. Joo, pitäis vähän keplotella ton kanssa. Mut miten? Pitäis mun ottaa noin pahvilaatat? Ehkä mä yritän olla kilttipoika nyt aluksi, että mä en herätä mitään epäilyksiä. Aja, mä vaan... Ja mun käsi menee laatikon läpi. Vai noi. Okei, varmaan näitä laatikoita se tarkoitti. Okei, ehkä mä otan vaan tässä yhden mukaani. Toi ovi ei oo auki. Sinne. Miten vaata, minkäköhän takia näitä lihajuttuja voisi säilyttää siellä? Et miksi pitää tuoda rikospaikalle? No jaa. Siinä. Yksi laatikko. Perse. Tästä tulee mielenkiintoista. Miksi aina joku sulkee ovet mun perässä? Ja nytten laatikotkin pukaa ja menee ihan heikun keikun. Okei. Okay. Joo. Siinä. Mut joo, toistaiseksi mitä mä nyt tätä peliä oon pelannut. Tää on tosi mielenkiintoinen. Ja ihan... miellyttäväkin pelata.
Tai no, mä tykkään tästä konseptista. Mene pois eestä, äiti! Häivy nyt vittuu siitä. On vaan aggressiivinen lapsi. Mut siis niin. Mä tykkään tästä konseptista, että ollaankin todella pahoja lapsia ja tehdään ilkeyksiä, tapetaan ihmisiä ja ollaan Luciferin lapsia ja näin päin pois. Mutta tässä vaan kontrollit vielä skuseen. Ja just mua me odottaa vähän se, että tosiaan... Naurattaa vähän se justi, että koko aika jokin juttu bugaa. Et esimerkiksi justiin laatikot saattaa mennä ihan pituilleen tai muuta. Laitetaan taas vielä ovi kiinni. Ettei jäiti suutu. Että jääkaapin ovi on taas auki. Oi voi. Mut joo, roskia en ole vienyt, koska en vittu saanut vietyä. Eikä mä viene joku toinen päivä. Ellei ne ole sitten mysteerisesti ilmestynyt tänne. Ei ole! Ei ole! Siis miten yksi roskapussi voi hävitä? Mut joo. Eilishes, I need to keep working here. Ei, kun mä haluan katsoa, kun sä runnat lihaa. Ja tuollakin nyt noin possut on jääneet. Ne on niin jäässä. No niin jäässä, että... The bug is strong with this one. Mut joo, mitään muuta vihjettä mulla ei toistaiseksi ole tullu. Et mitäköhän mä nyt tähän keksisin. Kuitenkin tämän murhan pitäisi varmaan tapahtua tässä yhdessä huoneessa. Me ei saada kuitenkaan tätä tyyppiä pois. Tossa on ainakin tommonen... Ah, me ei päästä tänne puolelle. Mut tossa olisi kiva sirkkeli. Mut mulla ei oo... Mä en osaa hallita toisen mieltä. Mut mä voisin... Aaaaaa! Niin se lamppu! No niin, pitkän ja idioottimaisen etsinnän jälkeen mä löysin lampun. Mä olin idiootti. Mä olin idiootti, kun mä muistin, että se talkkari oli. Tai mikä nyt te tyyppi onkaan, niin se oli tosiaan vaihtamassa lampua, mutta mä en muistanut missä. Olen idiootti. I'm a stupid, stupid woman. Ja katsotaan, että pääsenkö mä täältä jonnekin. En pääse. Ja enkä näe tietenkään, missä mun missä mun hieno roskapussilento oli. Ja no niin, mut mulla on nyt lamppu. Eli koska meillä oli se vihje siitä sydämestä, joka jolla on iso liekki ja blablabla, mikä se nyt menikään, niin aha, taas äiti. Shut up, mom! I didn't listen to you. No. Mä mietin, että olisiko täällä jotain muuta, mitä me voitais tehdä ennen kuin me listitään toi kaveri. Ei varmaan ihan hirveesti, mutta mä haluaisin kuitenkin kokeilla. Hei, mikä paikka tää? Aa! My man, my best friend. Oh, right, Lucius. How's my best mate today? Me ollaan parhaita kavereita. Be a good boy and fetch me a bottle of 1933 wine. You can manage that, can't you? Oh, bugger. Oh, bugger. Mitä, eikö sä vai tuonut sitä viiniä tänne? Sulla on viinihyllykö täällä, papparainen. Minkä takia sä et tuonut tänne sitä? Okei, eli mun pitäisi löytää viinikellari, veikkaisin näin. Mutta missä se on? Se on vaan niin kysymyksellä. Ja mä menen vaan takaisin päin. Ja... Ilmeisesti kuitenkin suht koht lähellä. Ehkäpä.
Hopefully. Maybe. Can I? Niin, mistä mun pitäis hakea se? Se on se kysymys. Onko se näissä joku? Ei ole. Ja mä tiedän päiväkirja, mun pitää lukea sua, mutta kun mä en halua just nyt, mä etsen viiniä. Mä haluun viiniä ja pakenemisen täältä peliltä. Missä helvetissä? Where the hell it is? Hey, onks toi mun isä? Onks se mun isä? Hello, son. You know, I saw Jed working in the cold room. You do know what that means. Delicious pork. Okay. Hey, isi. Eiks voi olla mun paras kaveri? Ja... Ovien karmit on liian vaikeita plus ykselle ymmärtää. Mikäs paikka tähän? Mä oon aina ihan yhtä hukassa täällä. Etuovi. Okei. Okay. Ja pippeli. Mikäs paikka tää on? Tää on... Joo. Pitäisköhän mun sitten kokeilla tuota puolta? Tiedän, olisi helpompaa, jos mä vaan kattoisin kartasta, missä helvetissä se viinikellari on. Mutta kun minä en halua katsoa juuri nyt sitä. Minä en halua. Yksinkertaisesti. Olen vain nyt laiska. Joo, tää ei ole se suunta. Ehkä mä nyt luovutan ja katon vaan kartasta. Missä on viinikellari? Tää voi... No ei tässä hirveästi... mahdollisuuksia ole, paitsi se portaikko autotallen vieressä. Olisiko se mun mahdollinen? He just comes here once a week and gets paid twice my salary. Joku on vähän vihainen. Okei, täällä on portaat. Ei yhtään spooky. Spooky scary skeletons. Ja ei yhtään ahdistavaa. Kiva tietää, että... täällä on nää viinit. Okei. Mut mikä näistä on oikee? Mikä näistä ei nähtävästi? Mitä täällä on? Täälläkin on viinipullia. Hei. What's this? Okei. Ehkä mä menen pois. Mä tiedän, mä olen saatanan poika, mutta mä en nyt halua ehkä välttämättä olla saatanan kanssa tekemisissä just nyt. Varsinkin, jos mun ei pitäisi olla tuolla. Hetkinen, katsotaan nyt. Kaiken järjen mukaan pitäisi olla jossain täällä päin ehkä. Vai onko mä vaan tyhmä? Mitäköhän täällä olisi? No ei ainakaan nytten näyttäisi löytyvän. Ja joku rotta ilmeisesti tuolla. Hyi. Niinpä, aivan. Se vuosi, mistä mä etsin, niin se ei ole... Aha, ja tääkään ei näköjään auta mua mitenkään tää valon katkaisija. Ehkä mä vaan jätän valot päälle, noin. Nyt on kiva, nyt on hyvä. Hetkinen. Hei. Onks tää nyt se? No kai nyt se on, kun se antoi mun valita sen.
Ehkä mä nyt toistaiseksi vaan unohdan, että mä löysin tollasen kriipin huoneen. Toisaalta en oo yhtään hyllättynyt, mut kenen se on? Kuka näistä on saatanan palvoja? No siis, totta kai, jos Lucius on saatanan poika, mutta... Kuka näistä muka sitten palvoo sille saatanaa? Mä en päässyt sinne tuota kautta. Onko se meidän paras ystävä ikinä, joka on saatanan palvoja ja jonka takia mä oon just tämmönen kuin mä oon? Hiljaa heti. Jee, mä olen ollut superkiva ja kiltti. Ja mä sain lahjan. Sain taas lahjan. Jipii, jihuu. No niin, ja mä tiedän, mulla menee ihan tuottomasti aikaa tässä näinkin turhien asioiden, kuten nippelijuttujen tekemiseen, mutta mä haluan lahjoja. Ja jos mä voin olla kiltti paikka, niin sitten mähän saan paljon lahjoja. Niin, minnekäs mun piti edes mennä? Pitäisikö mun mennä eka mun huoneeseen vai pitäisikö mun nyt yrittää tappaa se äijä? Ainakin tässä nyt olisi hyvä sauma mennä tappamaan se. Mutta kun mä en sinällään teknisesti vielä tiedä, että onnistuuks mun tää tappaminen nyt ihan oikeesti. Käydään katsomassa mun lahjukset. Minä olen saanut lahjoja. Mitä minä olen saanut nytten? Saanko mä näin nyt jonkun tyhmämmin korurasian tai jotain? Siinä on. Onks se tässä? It will help you find what you're looking for. Okei. Okay. Niinku mitä? Ja mä en tiennyt, että mulla on niinku käyttäjä vielä jotain jäljellä siitä. En mä halua käyttää sitä. Mut ehkä mä nyt tästä vihdoinkin lähden tappamaan sen äijän. Saadaan tää jakso purkkiin. Mua väsyttää ihan sikana. Mulla on ollut pitkä työviikkokin tässä takana. No niin. Boksien taakse tai jonnekin piiloon. Ei se huomaa mua todellakaan täältä. Jos nyt mä oon oikeessa. Tässä ei oo edelleenkään mitään lisävihjeitä tullut. Jos mä nyt oon oikeessa. Aha, sä huomaat mun vielä tästä. Haista vittu kuule. Mikä ootkaan? Butcher. Haluaisin vain tietää, miten minä saisin sinut vaihtamaan lampun. Sehän nyt rätiseekin aika kovin. Eyelashes. I need to keep working here. Alright, I know. Pidä sun bugiset possus. No niin, kokeillaan siellä kuitenkin. Eli telekineesis, mitä mä vaihdan nyt näin? Okei, joku voi nähdä, mutta mitä helvettiä, mistä kohtaa mun pitäisi sitten tehdä tää homma? No niin. Hihi, en ollut minä, ja pukiset possusi. Niin, minä käyn hakemassa sen lampun. Ei kun, mitäs minulla onkaan täällä taskussa? Ei. Mitä mä oikein teen edes? Niin, mulla on se lamppu jo kädessä. Mitä muuta uutta tietoa sä voit antaa mulle, kirjanen?
ihana päiväkirjani. Sinussa on kiva enää kuvia ja muuta. Okei, nyt katoppas mitä minulla oli taskussa. Hei setä! Sinä verisetä. Siinä sulla on tuo. Ja nyt mun pitäisi saada sut vakumoa vielä tosta. Ihanaa, kun toi kestää vaan niin helvetin kauan varmaan ton ainakin siihen asti silmä. Ainakin siihen asti silmenee aikaa, että tota mä saan tapettua sen. Siis ton lampun vaihtamiseen. Onks tässä mitään uutta edes? Well, this is my chance. Mut miten? Pitääkö mun nyt... Pääseekö mä paremmin käsiksi sinne täältä? Mitä mun pitäis? Niinku... manipuloida ton mieltä, häh? Lefty, Lucy, righty, tighty! Righty, tighty! Aha, siinä! Mutteri, siinä! Niin, missä kohtaa se oli? Saatana! Ei, vielä vähän! Ei, missä se oli? Siinä! Come on! Why is this going in? Lefty, Lucy, righty, tighty! Ja yhtäkkiä mä vaan maagisesti vaihdoin paikkaakin. Prepare for gore. Iu! Vihdoinkin mä sain tapettua tyypin. Mut enköhän mä nytte kuitenkin ensi jaksossa jatka. This situation is ridiculous, Millis, Mr. Wagner. And I'm holding off the Bureau from launching an inquiry. I'm posting a deputy at the house. It's more for your own protection. I wish I could explain these as more than accidents, but I can't think of a motive. I can't imagine how anyone could have gotten away with this. We'll get to the bottom of it. Just consider this house on lockdown until something comes up. Ooh, kovis poliisi. It wasn't a pretty sight. Head sawn in half and blood everywhere. These freak accidents were keeping me up at night. 4 deaths in 4 months, all apparent accidents. But I had my doubts. I still had no clear suspects, no motives, no way to even start an investigation. At this point, I was only sure about one thing. It was not going to end here. I was right about that. Another month went by when we got the call to go back to the house. But this time it was different. This time, it was murder. Tan tan taa! Mutta hei, hyvää yötä ja linkkari kuittaa tästä.